Moikka! Mä ajattelin näyttää teille, että miten tilataan nettipankista e-lasku. Tässä esimerkkinä osuuspankki, mutta tässä blogissa yllä löytyy myös linkit kaikkien muiden nettipankkien e-laskun tilaustapoihin. Ja tässä kun meiltä tilataan e-lasku, niin se kohdistetaan asiakasnumeron avulla, mikä löytyy laskusta. Ja nyt mä näytän tässä, miten tuo e-lasku käytännössä tilataan tätä OP-verkkopalvelusta. Eli kun mennään tänne tilaa e-laskukohtaan, sitä haetaan meidän yrityksen nimellä. Meidän yritys löytyy sieltä, sitten klikkaa sitä. Ja sitten pitää lisätä tuo oma asiakasnumero tuohon. Jos tilaat e-laskun sitten toisen henkilön puolesta, eli esimerkiksi jos puolison puolesta maksat aina nämä siivouslaskut, niin klikkaa tästä ja kirjoita tähän sen henkilön nimi, joka siivoukset on tilannut. Esimerkiksi jos Saanetin niin olisi tilannut siivoukset meidän perheessä, niin mä laitan Saanan nimen tuohon ja sitten mä maksan. Tällä tavalla mä saan tilattua itse, mutta tänä vuonna se kohdistetaan sitten meidän järjestelmässä oikein. Mutta jos mä oon tilannut siivouksen, niin sitten tietenkin omalla nimellä ja täältä laitetaan vaan tilaa e-lasku. Täältä voi myös valita, että jos haluaa automaattisesti, että se maksaa se, ja täältä voi määrittää enimmäismääriä suunta. Mutta tässä klikkaamalla tilaa e-lasku, niin se e-laskutilaus lähtee. Siinä kestää noin 3 päivää, että se rekisteröityy meidän järjestelmään, se teidän e-laskun tilauspyyntö. Ja sen jälkeen kaikki laskut, mitä me lähetetään, tulee teille suoraan tänne nettipankkiin e-laskuun. Tällä tavalla säästää luontoa ja ei tule tulevaisuudessa mitään laskuja, jos ei siihenkään varmasti käytä e-laskuun. Kiitoksia ja oikein mukavaa päivää.